Terve! Ei oo ihan hetkeä tullu video taas tehtyä, niin tehdään nyt taas pitkästä aikaa. Tää on tämmönen tylsä normaali avohakku, että tässä näin sen ihmeemmin on mitään näkemistä, mutta se tässä nyt on, mikä voi moni ihmetellä, minkä takia mä tähän oikealle puolelle en nyt kui yhtään mitään. Pelkästään nyt sen takia, että tuohon jää tommonen olematon suiru, mitä ei tuo ylet tekemään, niin se on ajokoneella vähän, tai ylipäänsä ne kasat paljon järkevämmin kuin tuo viimeisen suiru tuossa tekee, sitten ei vahingossa kaadu sitten näiden kasojen päälle. No itse asiassa kyllä tuohon nyt sen verran kyllä jää tilaa. Tehdään nyt perkele siihen. Joo, eli tämänhetkinen työtilanne on ainakin meillä hyvä. Puuta saa tehdä sen verran, kun huvittaa. No nyt on kyllä ollut itsellä vähän polluttua. Vähän tommosia, surujuttuja tai tommosia. Ei ole nyt kauhean paljon kiinnostanut niitä tehdä. Mutta kaikki tuo. Toi. Tää lähtee aikanaan. Koneesta sen verran pieni ongelmia oli pituusmitakans tuossa jonkin aikaa, ja vaihdettiin sitten koko pituusmitakelkka sun muut härpäkkeet, niin alkoi sit toimimaan. Tai tässä oli, laitettiin uusi, mutta siinä oli joku systeemi siinä oli, että se ei vaan ei vörkki tässä kohdassa. Ja sitten oli viime viikolla, me rupes temppuilee IPC, ja tähän sitten vaihdettiin. Ajateltiin, että kyllä me nyt seuraavaan huoltoon asti täällä hyvin pystytään hakkaamaan ilman IPC:täkin. Ennekä mitään IPC:tä on tarvittu. No, siinä kävi sitten sillä lailla pari päivää, tai oikeastaan päivä, kun oltiin hakattu, niin ei tässä toimi silloin mikään päätyvaimennus tai mikään muukaan. On aika mahdoton laite sitten tuo, ja tehtiin vielä harvennusta, se oli niin järkyttävä laitos ajaa ilman sitä IPC:tä, niin päätyvaimennuksia. Soitin Kähköselle, milloin, kuin nopealla aikataululla ehditte vaihtamaan. Ja sieltä tuli kuin apteekin hylly seuraavan päivän. Oijaat, sai sen siitä aika hyvä aikataulu tehty. Peukut sinne.
tämänhetkisestä tilanteesta täällä, niin tota, ei ole vieläkään ajokonekuskia löytynyt. Et nyt hoks hoks ajokonekusket Tompalla viestii menemään tänne vaan töihin, jos haluatte ympärivuotisen työllisyyden ja hyvät työkaverit, hyvät koneet, mahtava pomo. Niin, laittakaa nyt sillä Tompalla hakemaan. Saadaan porukkaa lisää remmiä. Toi kuskipula nyt on ihan ympäri Suomen. Joka paikassa, että se on vähän millainen niitä sit tähän alalle saadaan tän korpeen houkuteltu, että se on aika iso mietinnän paikka monelle koululle ja yrittäjälle ja varmaan muillekin tahoille. Mikä se on se ratkaiseva tekijä, joku tulee tänne, saatikka sit lähtee paperitehtaaseen töihin tai ajaa rekkaa tai mitä sit vaan. Niit itte ennenkin luetellu. Näet oma työjäljen ja saat olla omissa oloissas, et ei tarvi toisten vinkumisia selän takaa kuunnella. Tai no, voi kai niin täälläkin kuunnella. Et, se on vähän. Mä satsaisin noihin, jos mä olisin jollain tavalla päättämiselimissä. Koulujen juttu, mihin mä satsaisin. Ja laittaisin tällekin alalle vihdoin viime sellaiset kriteerit, ettei nyt ihan niin kuin kaikki pääs, ketä nyt vaan kävellä osaa melkein. Kyllä se fakta on niinku se, että varmasti sieltä valmistuu oppilaita joka vuosi ja varmasti suuri osa jää työllistymäti, mutta jostain se kertoo. En tiedä, onko sit mikä asia on, mutta joku siinä työntekijässä on pakko olla semmoinen asia, että se ei työllisty. Saako siinä katsoa peiliin? Varmasti saa katsoa se. Varmasti saa katsoa työantajat, että onko ollut liian jyrkkä tietyissä asioissa nuorella aloittelevalla työntekijällä. Se koulu on kuitenkin se, missä niitä vähän niin kontakteja pitäisi jo luoda. Ja no, itseäkään ei tuo koulu kyllä kiinnostanut. Ei sit minkään vertaa. Ja on se tietenkin sellainen asiakin, että silloin kun sun pitäisi alkaa työllistyä, niin kyllä siinä nyt paljon muukin asiat on mielessä kuin työnteko. Varsinkin tällä kesällä niin on festari ja naisia tarvitsisi käydä vähän kiusaamassa ja kavereita tarvitsisi nähdä ja niin päin pois. Välttämättä ensimmäisen
tuu mieleen, että menenpä keskellä korppeen nyt töihin. Mutta jostain se on kuitenkin aloitettava, että kärsikään se yksi kesä. Tää on töissä, niin sitten täällä on vakituinen työpaikka, kesälomat rullaa sun muuta, niin mitenkään sit naisia korvastiin. Mut nää nyt on näitä meikäläisiä höpinöitä, mitä nyt ei kauhean vakavasti kannata eikä saa ottaa, koska niistä voi joku vielä pahoittaa mieltä. Ja niin mun kertaa pahoittanutkin, että tarvitsee välillä miettiä hyvin hyvin tarkasti, miten sitä tähän kuva tuo liikkuvaa kuvaa höpöttää. Nyt on siinä mielessä oikein ihana aika vuodessa, kun toi kuori lähtee sit. Kuori lähtee sit kyllä kävelee tosta puusta aika haipakkaan. Varsinkin koivu ja haapaa sellaisia, että välillä kun käyt jonkun erän mittailee sitä sillä lailla, että hohoja. Ei järin häivääkään ainakaan mitään. Otan toi tähän aikaan vuodesta. No, se on. Ja nyt kun huomasin, että kesänopeudet tuli pikateelle. Siellä on näitä satana teiden ritareita liikenteessä. Siitä oli pari viikkoa aikaa, kun kotiinpäin oli aamuvuorossa ajelee sen. Uuden karheen punainen Audi pamautti sitten tuo kärkkymään siihen meikäläisen taa ja meikäläisen edes 2-3 rekkaa niitte edes. Sitten menee se 85-vuotias tuo mummo käymään kaupassa, se ajaa sitä 70-75. Autoa tulee vastaan, kun meren mutaa, aurinko häikii silmiin. Ohi, et niinku ei mitään järkeä lähteä. Tää yks saatana teiden ritari, no ei mikään nuori poikani ollu kyllä enää hänkää, mutta toi. Mut pakko on ohi päästä. Niin. Jumalauta, kun se Audis kans, se pamautti niinku pikkuhiljaa, laitto kaasuun, tuli rinnalla. Ja sit mä katsoin, että ei jumalauta, että sieltä tulee nyt autoa jo vastaan. Löi jarru pohjaa ja no sit tämäkin lyö jarru pohjaa, kun mä luulin, että se on ohimenos. Ja se tuli vaan kärkkymään siihen rinnalle. Että kärkkymään, mut kyttämään, että tuleeko sieltä autoa vastaan. Mut se oli ihan niinku tuo toiseen kaistaan. Ja jos ei olisi mikään näköistä väliä yhtään millään, niin aivan tasatarkka olisi seurannut niin paljon. Olisi kyllä sillä lailla mätkinyt turpaa sitä, että olisi saatana ollut muutaman kuukauden ajamatin kyllä minkään näköisen punaisen ratsun. Voi vittu, tuolla saa kyllä olla välillä tuolla liikenteessä niin oma henkes kaupalle. Tuo kyllä sitä välillä miettii, että tuo, onko parempi vaan lyödä vilkku niin kuin heti kun nämä teidän ritarit siellä suhailee menemään, niin saman tien jarru pohjaa ja päästään ne kusipäätöihin. Eikä ne oo, nyt kun tässä sama tien varressa ollaan, niin yli kuukausi pyöritty, niin samaa tietä kuin tuossa, no on sitä nyt vuosikaudet tullut, niin ajettuu samaa tietä no ennenkin. Kyllä tämä kesä on kyllä semmoinen, että se tuo kyllä nämä ihan uudet esiin.
ei se, se on pakko sanoa, oma isäukko oli samanlainen. Samanlainen tuo, jos se nyt näki jonkun, jonkun nuoren klopi Bemaris kanssa. Bemaris kanssa tuo, se lähtee ohi, niin kyllä sekin semmonen apina oli, että se löi tuo kaasupohjaa ja antoi painaa sit vaikka yli 200, mutta ei varmaan päästä ohi. Kyllä sekin sen päiväinen talitintti oli. No, meitä on moneksi. Minkä sillekään teet? Välillä vaan tulee ihmettä, ei niinku paljon ihmettele enää, että tuo minkä takia niin kuolokolareita tulee. Tulee, kun näitä teidän ritareita on sit just joka laatuun. Ja sit kun ei siellä tarvii kun ajaa se yksi vähän rauhallisempi kuski tuo hissukseen edes, niin siellä on tietysti, totta kai nyt itsekin ohitan niitä, mutta se on ihan turha lähteä ohittamaan semmoisissa kohtia, mistä tuo. Ensinnäkin jumalattoman vaarallista ja ajallisesti todennäköisesti hyödy yhtään mitään. No, se siitä paasaamisesta. Paasaamisesta teit. Ei viittynyt siitä paasit sen enemmän. Joo, tosiaan ollaan oltu tässä sama tien varressa pitkä aikaa jo ja todennäköisesti ollaankin vielä. Ainakin muutama viikko tuntuu, että sitä tahtia tulee työmaa, mitä tahtia saadaan valmiiksi. Mut se on hyvä, ei tarvii olla lavetinpää. Saa lavettimiehenkin välillä. Tai no, on niin kiire ilman meidänkin siirto, että siinä mielessä ihan. Ja sitten kun on ollut hyviä leimikoita, niin mikäs täällä käydessä sitten täällä. Me käytiin tässä itse asiassa saman leimikon jo. Siitä oli muutama viikko. Mä ehdin hakkaamaan ton yhden vasemman puoleen se urat tohon. Sitten tuli 6 tukkikiintiötä täyteen ja tartti jättää kesken. Mentiin sitten viereiseen tai vähän matkan päähän. Tekee mäntyharventusta. Nyt kun saadaan kuusta taas tehty, tultiin sitten taas takaisin. Tästä on itse asiassa saman paikan tai sama järvi, mikä tuossa vieressä on. Niin olisiko siitä nyt pari, on siitä, taitaa olla enemmän kuin 2-3 vuottakin. Niin. Sillä oli 50-100 metriä matkaa järveen ja siellä tuli yksi vihanen rouvas henkilö miehes kanssa veneelle tuolla. Ne oli metsästänyt tätä koneääntä nyt toi puolen päivää. Et mistä tää tulee, että he on kesälomalla ja heillä menee koko kesäloma vietto pilalla, kun kuuluu koneääni ja sit välillä tuuletin rupee pyörimään, niin kuuluu kauhea ääni. Kysyin sit, että et mistä päätä niinku sit, kuinka pitkältä sit niinku otteettua. Ei mennyt tässä kauan enää ole. Että olisiko nyt ollut vähän isompi harvennus sit, tai mikä sitten oli, oliko isompia työmaita sitten tai. Ja kuitenkin siinä nyt oltiin viikko varmaan oltu. No he on tuolta toisen puolta järveä, että se vaan kantautuu vettä pitkin niin hyvin. He meni ihan nyt kesälomafiilis. No, minkä mä sille nyt voin
voi niinku pahoitella omasta puolestani, että se nyt vaan vähän on. Sitten näillä mennään. Ja sitten meni ehkä noin puolen vuotta, niin me mentiin niitten mettä. Terveiset, jos satutte kuuntelemaan, niin sovittiin kyllä silloin, että eikä siinä nyt siis mitään kärhämää ollut tai mitään. Kyllä se tietenkin järveen pitkin tuo ääni varmasti kantautuu. Mutta semmonen tuli mieleen. Nyt tarttis muksuil keksii kesälomaksi jotain tekemistä. En tiedä millaista, jos itsellä olisi noin tylsää ollut. Kesäloma on nyt kestänyt, tai no itse asiassa nuoremman nyt alkaa vasta muutaman viikon päästä. Mutta vanhempi on ollut yhden päivän lomalla. Tänään oli ensimmäinen kerta, kun oli tylsää. Mä ihmettelen millaista itse. Ketään niitä sirkushuveja itsellekään koskaan keksinyt. Tuo nykyajan, en tiedä. No, on siellä nyt. Tietoa noin jääkiekko, niin ei perkule kesätauvoa. Mikä on tietysti ihan hyväkin, että se jäi kesäksi, ettei sitä nyt tuu korvisti taas heti. Se alkaa uudestaan, sit se voi säkkiä alkaa kyllästi. Sahasinko kiveä? Vittu sahasinko. Tuli perässä. Eipä sahannut, kun siellä oli vaan joku oksa. No hätä. Kello on nyt 11 illalla. Kyllä alkaa tarvii valot heittää päälle. Sen verran hämärä alkaa tuossa pikkuhiljaa olemaan. Pitäisköhän nuo jättää tuohon. Isäntä saa ne melkein siitä. Kiertää ympäri ne kuolee siihen pystyyn. Ei niin kauheasti. Haavarytöä sitten. Tuossa oli naapuri. Naapurilta satui kysymään tuossa, tai mä oon itse asiassa kirjannut sitä nyt tuossa muutama vuoden. Siinä on jumalattoman kokoisia mäntyjä. Tai kaksi semmoista tuo. Aika iso mäntyy. No kummallakin puolella meikäläisen kämppää. Ja no rännit on tietysti aina täynnä neulasia ja kaikkea paskaa. Ja aurinko ei paistit tuo tiettyä aikaa, kun ne männyt siinä varjosta. Mä sit piruttais kysyin tuossa muutama viikko takaperin, että millään, että oletteko ikinä ajatellut kaataa noita mäntyjä pois, että et mä voin siitä hommat nurin, jos haluatte joskus kaataa. Ja sit sä oot, ei oo koskaan ajatellut, että
miten siitä kaataisi. Mä no ei siinä mitään, kirosi jumalista itsekseni siitä. No siitä ei mennyt, me oltiin siitä kauppaa lähdössä siitä muutama tunti kanssa. Se naapurirouva tulee sieltä, tuo hei Teemo, tuo. Et kyllä hän kysyi hänen mieheltä, niin kyllä ne sais siitä kaataa pois. Et kaadaks hän ne siitä pois? Ja. Tuo. No, lupa tuli. No en oo vielä kyllä kaatanut, mutta tuo. Voi sanoa, että paistaa se aurinko pian risukasaakin. Jos ymmärrätte, mitä tarkoitan. Ei vaan. Joo. Tästä oli tämmöset nopee kuulumiset tähän hätään, kun tosiaan ei oo niitä videoita tullut tästä tehtyä, niin nyt on. Niin. Tehdään nyt taas vanha kaava mukaan, että koitetaan pari videoa kuukaudessa tehtyä ja pahoitellaan taas toisten mieliin sitten, kun tehdään näitä videoita. Se on välillä ihan kivakin juttu, kun tietää, että teet näitä videoita, niin aina joku jaksaa niistä toisten kanssa tuolla märmätellä menemään ja kiukutella. Mitä kaikkea sitä ne on taas tullut höpäteltyä. Otetaan se sit vaan ihan hyvän vittuun. Jes, kesä jatkot ja älkää joko kolareita, älkää hukuttako itteensä tai mitään muutakaan. Jatketaan. Moro!